No niin, viikoittainen kahvihetki, sama meno kuin viime viikolla, että Uudenmaan eristys jatkuu ja kotityöt, niin taustalla on lasten ääniä kenties, niin pahoittelut siitä, mutta aihe on kyllä tällä viikolla niin sitäkin mielenkiintoisempi, eli tämä XML-rajapinta PowerPay Premiumiin tuli nyt previewhun niin kuin puolitoista viikkoa sitten. Sen semmoinen GA-tavoite ei ole kauhean kaukana, että jos taas katselee kalenteria ja niin kuin Microsoftin konferensseja, missä se voisi olla, niin sieltä ehkä semmoisia vinkkejä siitä, että milloin se tulee GA:han, että tämä on kyllä niin kuin tehty kuin Iisakin kirkkoon, niin tämä ei ole kauhean pitkä tämä preview-vaihe, niin silloin tavallaan asiakkaat, jotka on miettinyt, että voisiko tämän ottaa käyttöön, niin täällä on muutama ominaisuus, jotka ei toimi, mutta mun mielestä niin kuin tavallaan palvelun niin kuin kyvykkyys tai niin kuin maturiteetti on jo aika hyvällä tasolla, vaikka preview on ollut vasta viikon voimassa. No mitä tämä sitten oikeasti tarkoittaa, että mistä tässä on kyse, niin kyse on siis siitä, että me mahdollistetaan PowerPay Premium-palvelussa pääsy siellä taustalla olevaan Analysis-serviseen. Eli PowerPay Premium-palvelu, kun se ostetaan PowerPay Premium-kapasiteettia, niin siellä saadaan teknisesti Power Query-ajoympäristö, siellä saadaan Analysis-service-ajoympäristö, ja sitten saadaan joukkolisenssejä, jolla mahdollistetaan se, että noi niin kun, lisenssittömät käyttäjät pääsee konnektoitumaan työtiloihin ilman, että niillä tarvitsee olla assainattuna pro-lisenssiä. Ja nyt aikaisemmin niin siihen Analysis Services-instanssiin ei ole tarjottu suoraa pääsyä, vaan käytännössä kun käyttäjä on tehnyt mallin, niin hän on tehnyt PowerPay Desktopilla raportin ja julkaissut sen Premium-työtilaan, ja sitä kautta hänen mallinsa on julkaistu sinne Analysis Services-palvelimelle. No nyt sitten niin kuin maaliskuun PowerPay Desktopissa tuli se mystinen Advanced Datasets Preview-ominaisuus PowerPay Desktopiin, ja se oli niin kuin tärkeä vaihe tämän XML-rajapinnan avaamisella, koska aikaisemmin PowerPay Premiumin tai siis PowerPay Desktopin tekemät mallit, niin ne eivät ole olleet yhteensopivia Azure Analysis Servicen tai Analysis Services-protokollan kanssa. Käytännössä suuri ero on ollut siinä, että ne on ollut JSON niin kuin tavallaan enkoidattuja ne mallit, ja sitten niille on tehty semmoinen mystinen dekoodaus siinä vaiheessa, kun ne on julkaistu, mutta käytännössä kun se metadata on ollut JSONina, niin sitten se ei ole ollut mitenkään yhteensopiva tämän niin kuin on-premise-infrastruktuurin tai tämän meidän perinteisen Analysis Services-infrastruktuurin kanssa, niin se on ollut se niin kuin este tavallaan tämän rajapinnan avaamiselle. Nyt meillä on mahdollisuus tallentaa PowerPay Desktop-tiedostot siinä Advanced Metadata-formaatissa, joka käytännössä tarkoittaa yhteensopivuutta tämän Analysis Services-mallinnustekniikan kanssa, ja silloin tavallaan niin sanotusti viimeiset esteet on poistettu matkalta. Tämä rajapinta, XML-rajapinta tarkoittaa siis ihan standardia Analysis Services-rajapintaa, joka tarkoittaa sitä, että me voidaan tehdä Visual Studiolla tietokantaprojekti, me voidaan Managem Studiolla ottaa yhteyttä PowerPay Premiumiin, me voidaan käyttää SQL Server Profileria ja Analysis Services Deployment Wizardilla julkaista niitä malleja, ja sitten kaikki niin kuin muut kolmannen osapuolen työkalut plus Microsoftin muut työkalut, jotka jo osaa jutella Analysis Servicen kanssa ja toteuttaa Azure autentikaation, eli tavallaan Azure Analysis Services yhteensopivuus vaaditaan, niin silloin pystyy tämän PowerPay Premiumin takana olevan Analysis Servicen kanssa toimimaan. Tässä on aika tiukat vaatimukset, että mitä tarvitsee niin kuin tavallaan, mikä sen työkalun tulee olla näissä Microsoftin vekottimissa, eli käytännössä sun pitää asentaa uusimmat versiot, ja nyt jostain syystä mulla ei toimi vieläkään tämä Visual Studio-projekti, vaikka
mulla on tuo versio asennettuna. Mä luin yhtä dokumentaatiota, jossa sanottiin 297, sitten vaihtoi sen 296 myöhemmin, niin voi olla, että se ei oikeasti ole ehkä ihan täysin 296 yhteen sopiva, mutta tuon 7 pitäisi kohta tulla. Mutta jos lähdetään käymään läpi, että mikä tämä siis on, niin mulla on nyt Visual Studio 2019 ladattuna uusin Analysis Services lisäosa, eli ihan tavallinen Analysis Services projektityyppi. Mä oon tehnyt sinne projektin, noutanut niin ne Azure SQL-serveristä tähän tiedot sisään, eli niin ne, ihan vaan sen takia, että ei tarvitse gatewayten kanssa niin kuin temppuilla, niin Azure SQL:stä ja tämä malli on ihan tavallinen SQL Server 2019 kautta Azure Analysis Services 1500 compatibility levelin malli, eli tässä vaiheessa tämä Visual Studio -projekti ei tavallaan tiedä, että onko minne tämä tultaisiin julkaisemaan. No sitten mä oon täältä ne ominaisuuksista ottanut tuommoisen mystisen osoitteen, joka löytyy, kun menee tuonne PowerPay.comiin, kirjautuu omaan timanttityötilaan, eli premium-työtilaan, joka on vielä oltava näitä niin kuin moderneja työtiloja, eli se ei saa olla niitä se versio 1, vaan versio 2 työtila, ja ainakin tässä tenantissa niin vielä uusi versio 2 työtila, mutta tämä on semmoinen niin kuin testitenantti, että täällä voi olla täällä ihan kaikki toimisi sillä lailla kuin normaalissa ympäristössä, mutta minun piti luoda uusi workspace. Sitten kun mä otan workspace-asetukset ja täältä premium-kapasiteetin, niin mä näen tämmöisen connectionin. Niin käytännössä tämä on se connectioni, jota tarvitsen tästä eteenpäin. Sen jälkeen mä voin tuolla connectionilla ottaa Management Studiolla yhteyden ja näen kaikki datasetit, mitä siellä on. Tuossa on datasetit, mitä Power BI-pilvipalvelu näyttää, niin mä näen samat datasetit täällä näin Analysis Services malleina, ja mä voin näitä browsata ihan samalla lailla, kun mä voisin niin kuin Analysis Services malleja katsoa, niin ne ihan tavallaan samat temput onnistuu täällä, kunhan se vaan lataa. Ja niin ne, tällä puolella mä oon laittanut sen tuohon, mutta nyt jostain syystä tämä julkaisu, koska se johtuu tuosta, että mulla oli tuossa katalogi mainittuna, mutta tämä ei mulla, tämä deploymentti, niin tämä ei mennyt läpi. Tämä antaa mun kyllä kirjautua, eli täältä valitaan tuo ja kirjaudutaan sisään, niin se lähti tekemään, mutta tämä kaatui aikaisemmin. Jos se nyt menee läpi, niin me löydettiin se virhe, eli siihen ei saa antaa sitä initial-katalogia, jos tämä nyt sattuisi menee vaikka läpi, niin ne ottaa jo hyvältä. Eli ihan samalla lailla, kun sä oot julkaissut aikaisemmin Visual Studiosta, niin sä voit julkaista Visual Studiosta nytkin. Nyt se meni mutta läpi Deploy Succeed, eli et saa antaa initial-katalogia, siitä käytännössä kanitti minun niin kuin aikaisempi yritykseni, mutta sitten enhän nyt tuolla normaalisti, niin et sä tuolla Visual Studio deploymentilla sitä julkaise, tai toivottavasti et julkaise, vaan sä käytät Analysis Services Deployment Wizardia, ja niin automatisoit tämän jostain DevOpsista tai muualta, niin silloin tavallaan, jos mä täältä otan Opening File Explorer, yes, ja sitten otan täältä bin ja en mene dataan, vaan otan tuosta tuon AS databasein, niin jos mä Deployment Wizardilla julkaisen, niin jos mulla on uusi Management Studio, niin tämä menee ihan yhtä näppärästi läpi, jolloin sä pystyt tämän automatisoimaan myöskin, eli tuossa on sen
palvelimen nimi. Sinne tulee tämmöinen MyOrg, kun sä kopioit sen tuolta PowerPay.comista, niin sinne tulee MyOrg, ja sitten sinne tulee sen työtilan nimi silleen, että siitä on erikoismerkkejä poistettu, niin se on se osoite. Tuo MyOrgin voi vaihtaa, eli tämä tulee tukemaan business-to-business federointia, niin sen pystyy vaihtaa tavallaan jonkun muun tenantin urliin, ja siihen on tulossa työkalu, jolla sen saa selvitettyä, että mikä se tavallaan on, miten muodostat sen urlin jostain toisesta tenantista, mutta jos kirjoitat MyOrg, niin silloin se tulee oman tenantin mukaisesti. Ja nyt kun mä tänne laitan että niin vaikka näin, niin julkaistaan se tuommoiseen tietokantaan, niin sen tavallaan pitäisi mennä ihan yhtä näppärästi läpi, kun mä täältä vaan saan niin sanotusti kirjauduttua sisälle. Näin. Ja deployataan partitiot ja roolit ja säilytetään asetukset ja next ja ei prosessoida ja next ja next. Niin se sinne menee. Silloin kun se saa sen valmiiksi, mennään katsomaan täältä PowerPay-desktopia, niin se ilmestyy myös tänne niin, datasetteihin. Eli tavallaan nämä on synkissä. Sä näet jatkossa kaikki sun tietokannan mallit niin dataset valikosta, koska ne on premium-työtilassa. On ne siinä tavallisessakin, mutta ne on vain jaetussa kapasiteetissa ja sulla on käyttöoikeuksien kautta estetty näkyvyys niihin kaikkiin, mitä siinä kyseisellä koneella on, mutta premium-kapasiteetissa, niin tämä listaa Power Bi tai no Analysis Services -mallit, mitä sulla siellä on. Voit tietysti jatkossa julkaista Power Bi desktopilla myöskin tänne. Se ei ole estetty tai pois suljettu mahdollisuus, mutta tämä meni läpi. Niin se on nyt niinku saatu tonne pihalle. Sitten meillä on Management Studiolla yhteys. Niin. Noin. Katsotaan. Se nostaa metelin, kun siitä ei ole vielä tukea MDX:ää tuo kyselymoottori, mutta otetaan täältä refressi. Näin. Niin otetaan täältä connections. Mun mielestä se ei ehkä muista sitä julkaisuvaiheessa sitä salasanaa. Niin mennään täältä ja vaihdetaan ihan niin kuin oltaisiin vaihdettu tavallisessa Analysis Servicessä, niin vaihdetaan kredentiaalit kohdilleen. Joo, ei ole vielä laitettu. Niin laitetaan tietokantakredentiaalit ja näin, niin kohilleen ja sitten sen jälkeen OK. Ja sitten täältä, niin anto aikaisemmin, en tiedä, voi olla, että on korjaantunut, niin tästä kun laittoi process full ja OK, niin se anto mulla virheen, mutta vastaavasti kun paino skriptiä ja niin ne kirjautuu sisään, niin ne tämä prosessointi lähtee ihan normaalisti tuosta liikenteeseen. Eli rajapinta on siellä. Voi olla, että Management Studiossa on vielä joitakin juttuja, että ihan kaikki näytöt. Mä veikkaan toi OK-painaminen, niin siinä käyttöliittymässä ei ole tuota kirjautumisnappia. Kun mä en ole painanut sitä raksia, että muista salasanaa, niin voi esimerkiksi johtua siitä, mutta API toimii. Eli ihan perinteinen Analysis Servicen prosessointi, niin pystytään tekemään ja tätä kautta tavallaan automatisoimaan se meidän datasetin päivitys. Ja niin ne, mikä kaikkein siisteintä, niin nyt tämä Analysis Services on niin kuin, miten he mainosti täällä blogissakin, niin että tästä tulee superset of kaikesta, niin ne, nyt tuo Analysis Services on
se paikka, jossa on ihan kaikki toiminnallisuus. Eli jos ollaan mietitty tavallaan nyt joitain toiminnallisuuksia, niin kuin vaikka noi Measure Groupit, niin ne on ollut pelkästään niin kuin Analysis Services, eli Azure Analysis Services tai On-Premise Analysis Services juttuja. Power BI Desktopilla ei ole voinut niitä luoda. Ja sitten vastaavasti komposittimallit, jossa niin osatauluista on Direct Queryssä ja osatauluista on in-memory-moodissa, niin se ei ole ollut mahdollista Analysis Services puolella. Niin nyt tavallaan tämä versio Analysis Services, joka tulee Power BI Premiumin takaa, niin on jatkossa tavallaan se kaikkein hienoin vekotin, että sillä onnistuu niin kuin jokainen ominaisuus, jonka Microsoft esittelee ja tavallaan heidän strategiassaan, niin tuo Analysis Services tulee olemaan se kaikkein hienoin vekotin, että sitten ne jalkautuu Azure Analysis Serviceen tai On-Premise Analysis Serviceen, niin sitten tavallaan sitä mukaan, kun tulee uusia versioita SQL-serveristä, niin aina osa niistä ominaisuuksista tulee mukaan Analysis Services tuoteperheeseen, mutta ehdottomasti niin kuin se kaikkein hienoin vekotin, niin se on nyt tuo Premiumin taustalla oleva komponentti. Ja tämän niin kuin Facebookissa oli sitä keskustelua, että on siistein juttu kevään aikana, niin kyllähän tämä niin kuin oikeasti muuttaa mallinnusta ja muuttaa kehitystä, että tavallaan se Power BI-tekeminen, joka on ollut aika niin kuin tämmöistä, ei ehkä DevOps-henkistä, niin nyt se saadaan muutettua kyllä niin, että mallien osalta niin kaikki se, mikä on ollut mahdollista aikaisemmin ja mihin on niin kuin opittu, että nämä on ne meidän hyvät ohjelmointitekniikat tai tuotantotekniikat, niin ne on nyt käytettävissä myös Power BI-malleissa. Totta kai tarkoittaa sitä, että sitten kehitystyökalut muuttuu myös kehittäjämäisimmäksi, että Power BI Desktop ei ehkä ole se työkalu noiden mallien tekemisessä tai julkaisussa tässä vaiheessa, mutta sekin todennäköisesti muuttuu nyt sitten ehkä seuraavissa versioissa, mutta näin, niin kyllähän tuo niin kuin nyt saa Analysis Services -kehittäjä, niin pääsee tekemään ihan uudessa ympäristössä ja kaikkein siisteimmillä leluilla, että ei tarvitse katallisena katsoa Power BI Desktop-kaveria, kun se tekee komposittimallia. Työkalujen osalta niin toolsit nyt ei ole yhteensopivia ihan täysin, tai tavallaan ominaisuussettejä ei löydy, eli odotellaan sitä seuraavaa Visual Studio Data Toolsin versiota, että saadaan noi komposittimallit ja muut tähän valikoitavaksi, että niin tavallaan kun tästä ei ole vielä sitä uutta versiota, joka tukisi kaikkia ominaisuuksia, niin tällä kehitystyökalulla et pysty tekemään, että sitten käytännössä on olemassa esimerkiksi se Tabular Editor, open source-työkalu, niin sitä hyödyntämällä noita malleja pystyy muuttamaan, mutta tietenkin sitten hyöty häviää siihen, että se ei ole enää Visual Studiossa editoitavissa, niin se nyt ei ole ehkä semmoinen muuta kuin testimielessä se tapa käyttää, mutta tosiaan ei ole kaukana. Niin se, että saadaan uusi versio datatoolsista Visual Studioon ja sitten onkin niin kuin valmista kauraa. Hyvä. Taas nauhoitus pois.